Pappa harjoittaa myös nokkeesti tietoja ja järjellä. Jag fick det gaben den här väl. Vad var det vi hemma? Pappa, kesmak. Jaha. Kos. Joo, se on aika kaikki siskäkkää. Kikka papi. Hon små grepar när hon bara Jaha. Joo, se on kyllä. hon är harvia lämnata. Jaha. Tarvii paljon. Onko muut? Ja tuella. Harvia atla. Harvia mun pappa. Ei, kappis tinkku pappa. Kan du video? Ja. Det är svett. Ja, mamma syssli. Nej, se bara ge upp. Joo, se oli bara... Ja tuota oli Ja mä pystyssä slittar. Alltså med. Ja, har bara personalkret. eldat. Personal.